Omien tietojen muuttaminen Result-kodessa. Kirjautumisen jälkeen Result-kode laittaa käyttäjän suoraan oma RC kautta RC-tili sivulle, josta täältä vasemmalta palkista löytyy omat tiedot. Mikäli kirjautumisen jälkeen on lähtenyt seikkailemaan muille sivuille, niin voi mennä etusivu ja täältä löytyy sama oma RC kautta RC-tili, jota klikkaamalla tullaan samalle sivulle kuin äsken kirjautumisen jälkeen oltiin. Täältä kun ottaa omat tiedot, näkee omat syötetyt tiedot Result-kodessa rattaan kuvasta, pääsee muokkaamaan tietoja. Täällä voi vaihtaa omat yhteystietonsa, täällä voi vaihtaa oman käyttäjätunnuksen ja voi vaihtaa uuden salasanan. Tietojen päivittämisen jälkeen painetaan päivitä, jolloin uudet tiedot astuu voimaan.